No niin, ja oikein hyvä päivä kaikille sulle. Tänään nyt tällä kertaa otetaan Jak 2 Renegadesin läpi peluta. Ja viime kerralla tosiaan mentiin siellä, tehtiin se, vietiin tänne paikkaan, toiselle puolelle kaupunkiin, vietiin se paketti tonne sisälle, tonne lasikuvakkeeseen, tonne baariin periaatteessa. Ja sitten me tehtiin ensimmäinen tehtävä niille, ja se oli sellainen, missä me hoidettiin niitä metalheadejä Sigin kanssa. Hänellä oli se rauhanturva ja Peacemakers ase, ja oli semmonen medium vaikea tehtävä, ettei ollut mikään easy eikä expert, vaan semmonen medium, aika niinku ei ollut helppo eikä mikään maailman vaikeinkaan, mutta suht vaikea oli se viime tehtävä. Ja tosiaankin muistakaa katsoa kuvauksessa, siellä löytyy kuvauksesta description siellä alhaalla, kun avaatte sen videon kuvauksen, siellä löytyy tärkeitä tietoja, löytyy linkit muihin paikkoihin ja kuvauksia ja tämmöisiä. Tätä mä nyt haluan toistaa mahdollisimman paljon, että tiedätte sen varmasti, että ja muistakaa, että mun kanavalla löytyy soittolistat niminen asia, eli löytyy soittolistat läpipelut, esim. Jak and Daxter Precaution Legosista. Ensimmäinen Jak and Daxter, semmonen, se on enemmän tasoloikkaa, tää on niinku jo paljon hoseempi tämä peli periaatteessa. Ja joo, ei kai siinä, sitten mennään vaan tekemään, jatkamaan tehtäviä, mulkaa vähän pikkuhiljaa alkaa väsyttää. Ei siis pelimääksä sen kuvata, mutta oikeesti mä kerran kuvasin 6 tuntia putkeen Dishonored läpipelut, se oli ihan, sanoako mitään, kun niin kauan kuvasi, ei niinku irronnut yhtäkään, niinku lopussa ei irronnut puhetta ollenkaan, ja nytkin alkaa tuntua siltä, että 2 tuntia on vasta kuvannut, ja nytkin on jo ihan sen 4 jaksoa kohta on kuvattuna yhteensä, ja nyt on olo jo semmonen, että joo. Mutta ei mulla muuta, lähdetään seuraavan tehtävän pariin. You boys are turning out to be quite useful, eh? I have another task for you. The sewers used to be a fabulous smuggling route for me before the Baron installed security devices. And before those late night snack runs kept you from fitting out the front door. I bet you've hatched another brilliant plan in that hungry little brain of yours. So, who or what do we have to shake down, knock out, or blow up? Well, I need someone to go down and shoot every sentry gun in the sewers. And I'll give you a sweet weapon upgrade if you succeed. Let me guess. Dank murky water? Reeks worse than your breath at an oyster fest? Fuller of metalheads than your plate at a one-pass buffet? And of course, weapons more lethal than your ever-so-tidy whiteys on a hot summer day! Look, donut hole. Why don't we float around here looking hot and heavy, and you go roto-root the pipes? We're not doing anything until you tell us why metalheads are trading with the Baron's forces. I should have had you both kneecapped, eh? All I know is that the Baron cut a desperate deal with a metalhead leader. Metalheads need eco, so the Baron supplies them with regular shipments. In return, the metalheads agree to attack the city just enough to satisfy the Baron's continued rule. Yeah, but how long can that deal last? Well, the Baron is running short on eco, eh? And the metalheads are short on patience. Baron Praxis needs this war to keep in power. Otherwise, the city would put the true ruler on the throne, wherever that little brat is. Daxter and I will clear your sewers. And we haven't forgotten about that weapons upgrade you promised in return. Bloodsuckers. Vereimies. Joo, meillä on joku turrettitehtävä tai joku. Täällä hauska fakta, täällä sisällä voi hyppiä, kun painaa X. Kuitenkin, niin meille luvattiin asepäivitys, ai että, kun me hoidamme seuraavan tehtävän. Mikä tulee olemaan ihan hauska, että saamme uuden asepäivityksen nyt jo. Näin alussa peliä, se on ihan hyvä. Mä itse asiassa saatan tietää, mikä se päivitys on, ja se on hyvä päivitys. Se on erittäin mukava asepäivitys. Nyt kun mä aloin miettiä niitä tehtäviä, niin tässä, en tiedä oliko se Jak 3 vai 2, oli semmonen Pac-Man-juttu, tapainen pelijuttu. Se saattoi olla 3. Nyt en tiedä. No sehän selviää kyllä. Se selviää sitten.
joo, alkaa kyllä vähän, tää kuvailu väsyttää, mutta mun pitää oikeesti mahdollisimman paljon kuvata, kun mulla on melkein pelkkä maanantai tai lauantai, ja aina joka lauantai ikään kuin töitä. Sepä se on, se on toinen asia, että oikeesti mä kuvaan paljon videovarastoon, siis oikeesti. Tääkin video on varmaan ollut YouTubessa vaikka kuinka kauan. Yksityiseksi mä aina lataan videot. Se on kätevä, että niitä voi ajoittaa. Eli mä voin kello 4 aamulla ajoittaa sen videon. Yleensä mä otan 6 aamulla ja se on niinkun, hetkinen, missä tuo tehtävä? Ai, no täällä. Aa, niin no näitä tehtäviä, mitkä on täällä. Tässä. Ai niin, mennään tänne alas mennään. Aivan, viemäristöön. 4 turrettia meidän täytyy hoidella. Tai tykki. Mä muistan, että tää saattoi olla aika osittain vaikea. Kai. Kuolkaa, mä haluan mun rakemodin täyteen. Aha, valot meni päälle. Oh god, tykki. Jatka, miten se muuta tää päästä? Tuli näin by the way mieleen. Shoot the gun, Jack. Eiku aah, siinä on tommonen... Aivan, siinä on tommonen... Siinä on tollanen tietty aika, et se ei vissiin ammu. Kai, en mä tiedä. Meillä on heltit jo, me niinku kuollaan seuraavasta. Tässä tulee olemaan kuolemia tässäkin tehtävässä. Ja kohta tutti näkemään, jos me kuollaan, että missä checkpointti menee. Mitä vit... Oh god! Tuu pelästetty, hui saakli. Nyt on käytettävä aseetta oikeesti. Täytyy olla varovainen. Täytyy olla varovainen. Jes, kiitos heltti. Oh, ihana. Metalheadit! Kaikki samalla. Kaikki yhdellä iskulla. Säätetään panoksia näin enemmän. Kuole! Ouu. Skulleja täytyy tosiaan kerätä mahdollisimman paljon. Muistaakseni kun niitä sitten saa 50 vai oliko enemmän, niin sitten niitä voi näitä Dark Eco-voimia päivittää aina enemmän. Mitä enemmän niitä skulleja... Niitä voi siis päivittää jatkossakin näitä meidän... What the fuck? Monesti se ampuu. Ja meille jäi tuo tykki ottamatta. Hyvää minä, hyvää. Mä ajattelin, että voitais käydä katsoa mitä täällä on, mutta joo, meille jäi se tykki. Mutta kun se oli niin vaikeassa paikassa tuo tykki. Oli pakko niinku... Oli pakko tulla tänne. Tää käy kahto, mitä tällä tapahtuu. Kuten näette, niin hyvin laajalta alueelta ottaa tää. Kuole. No, kai me päästään ylös. Toivottavasti. Ei, itse tohon joukko olisi voinut käyttää tohon Dark Eco sen maahan iskujutun. Tiedätte, mitä tarkoitan. Tai jos tiedätte mitä tarkoitan. Jotaanko nyt tää tehtävä aloittu alusta, kun mä en sano sitä tykkiä. Hei, nyt vähän ärsyttää kyllä jos... No, kai tää on suunniteltu silleen, että... Joo, meillä jäi se yksi tykki ottamatta. Pitäisikö meidän kuolla? En uskalla. Siis miten... Tosta niinku pitäis päästä? No joo, hyvää työtä, kun meillä ei yksi ole tuhoamatta. Voi... Hyvänä aika. Ei kai tää voinut feilata. Jaahas. Miten mun tässä nyt toimia, kun...
Ja... vaikea vaikea hyppiä ja väistää kaikkea. Ei! Se ei, mä en tiennyt tokkaan. Ja kuten näette, Jack 2 checkpointit, olkaa hyvät ihmiset. Tässä on pähkinänkuoressa näin kaukana. Eli alusta lähdetään vetämään peliä. Niinku... Nautin tästä suuresti. Okei, tähän... Tällä näköjään tätä voi väistää, hyppii vaan. Simppelisti. Joo. Hui saakka. Nyt sä et mua pelästä. Mä nyt tiesin, että sä tulit sieltä. Nyt mä osaan pelata. Nyt ehkä päästään läpi. Tiedän, miten pitää toimia nyt. Mä tiedän, miten tää toimii. Tästä lamppu päälle. Kuulkaa, metalheadit. Teistä ei muuhun vastusta. Ärsyttää nyt kieltä. Kieliä, mitä kieltä ne puhuu, he. No niin, tämähän on helppo. Easy. Good work so far. Kiitos paljon. Mä haluan sen mun aseen kyllä mieluusti, tai asepäivityksen. Mehän käytännössä koko ajan päivitetään tää meidän ase, ettei me uutta saada. Jaa, jätän nyt takas. Hei, nyt käytetään tätä! Kattokaa! Oh, kaboom! Oh yeah. Tuntui hyvältä kyllä tehdä tuo pommi tuo. Keskellä koko vihollisia, mutta kuten näette, niin ne hoituu yköisellä kun ton tekee. Totality. Joo, tää vähän menee, että jos kuolee ne jo tuo alusta, niin vähän menee pidemmäksi jakso, mutta ei sille voi mitään. Mä en halua läpipeluta, en halua editoida. Läpipeluta, pelataan niinku samaan putkeen. Ei! Että... Kiitos paljon. Niin. En halua sitten... Että mieluusti... Läpipelut on just niitä, että pelataan niinku yhdellä kertaa... Yköisellä... Tai ei, yköisellä siis... Kun jotkut tekee... Yksi pienempi tube, että se on tehnyt... Se tekee silleen sen läpipelut, että... Ui! Paljon meillä on elämää. Joo, mä tuun Hip-Hogiin takas, niin. Kyllä, se oli siinä. Ei! Taas näypäs yllättää. Kuole. Tänne ne metalheadit. Mis nyt? Tosta. Tää vaan kierstellä. Eiku, hetki. Joo, tänne. No niin, se oli siinä. Hetki, meillä siihen meni. Nyt se asepäivitys tänne ja kiitos, Sassi. Mitä me hyödyttiin, kun me tuhottiin ne turret? No, kai meidän joukot voi liikkua tuolla maan alla. Hip-hokki. Eiks tullu hip-hokki ton paikan nimi? Etsikää area. Area 64. Joo. Oikein mukava on kyllä kuolla, alkaa niinku... Ei mulla oikeesti irtoa enää niinku puhetta, mulla väsyttää sen verran, mutta ei se mitään. Se ei sinä sitten haittaa, että täällä on paljon kuitenkin puhekohtauksia, mitä voi seurata. Tää niissä peleissä on, että
Seurataan mitä nää puhuu sitten. Tätä mä en tiedä, ei tää ehkä... En mä ehkä striimipelinä tätä haluaisi, siis... Mulla on tietyt kriteerit johonkin niinku striimipeliin, niinku Sly 1, niinku muistatte, jos olitte... Te ketkä tällä nyt katsotte tätä videoa nytten tässä kohdassa, juuri nyt, siellä puhelimen ääressä tai tietokoneen tai tabletin, niin... Se on sitten, että tietyt pelit on hyviä streampeleja. Sly 1 on tosi rento ja semmonen niinku simppeli, ei oo vaikee. Ei oo niinku Mood Slide. Muissa Slyissa en tiedä halusinko streamata. Mun mielestä Mood Slide on enemmän semmoista läpipulumatskua. Niin tietyt pelit. Ehkä Jak and Daxter 1 on hyvä streampeli, se on aika lyhyt myös. Et se peli ei saisi olla mikään mahdollisimman pitkä, että sitä jaksaa streamata. Ratchet & Clank Quest for Booty. Ratchet & Clank 1, ne vanhat Ratchet & Clankit, ne vois olla aika hyviä striimattavia. Sen takia mä tämän Elgatoon GameCopter HD on hommannu. Okei, nyt en sillä kuvaa, mutta se on mulla myös. Sen takia mä sen hommasin, että mä voisin sillä niin kuin, kuvailla tai striimata teille vanhoja Pekka Kolmosen pelejä. Mutta kaikki ei ole hyviä. Pitää olla aika, ei kovin pitkä peli, ehkä ei semmonen, että sitä jaksaa. Mikä on simppeli. Vanhoja Ratchet & Clankia vois oikeastaan striimata, koska ne on parasta. Joo, mennään. Teillä on röi ukko ja röi mies. Mites tässä päivä meni? Putki töitä tehdessä nyt kotiin lasten luokse ja ruokaa. Eka käyn tuossa kaavossa ja lapset hakemaan päiväkodista ja sitten kotiin ja katsomaan telkkaria, Karjalaa ja makkaraa ja Suomi, Finland, Karjala 61, never forget niin edelleen. Joo. Mennäs näille puhumaan. What is that horrible smell? Oh, great! We do your dirty work in the sewers and come back smelling worse than a wet hip hog in a warm barn. This could have a serious impact on the lady factor. No. I think it was my lunch, actually. Nice work in the sewers, eh? I guess you're looking for that weapon upgrade. Well, there's a blaster mod stashed in some crates at the port. Find it, and it's yours. Mohaha. Eli meidän täytyy löytää se meidän asepäivitys. Hän hieman ehkä huijasi tästä tavallaan. Tavallaan huijasin meitä, että hän lupasi meille asepäätöksen, mutta se täytyy hakea. Ei ku hetkonen, onko se siellä aseharjoitusradalla? Me ollaan ampumaradalla. Se taitaa olla siellä. Yes. Hän ei sittenkään ehkä hirveesti huijannu. Haetaan meidän toinen asepäivityksemme. Täällä laatikossa se ottaa. What? Mitä kick? Not quite. Try again. Mitä tehdä ku? Now that's a wasteland move. Ah. Niin, eli tässä on meidän toinen aseemme. Asetta vaihdetaan näistä nuolinäppäimistä, padista. Ja tässä eka on tämä long range, tämmöinen lyhyen matkan ase. Ja tämä on pitkän matkan ase ja tämä on tarkempi. Eli jos tuo punainen piste, niin siihen me osutaan, kun me ammutaan. Tässä on 100 ammusta, tässä on se 50. Tämä on oikein hyvä pitkällä matkalla. Tällä osuu niin kuin lentäviin esineisiin ja muuhun tämmöiseen. Tämä on ehkä mun lemppari ase. Voisi kyllä sanoa niin kuin tässä Jackissa. Okei, on meillä muita hyviä kaksi päivitystä tulossa myöhemmin, spoiler, mutta tota niin,
Tää on ehkä semmonen best never. Mutta joo, mennään tuolle ampumaradalle harjoittelemaan skillsiä. Hetkonen. Ahaa. Se on toinen suunta. Ready, Rambo. Tää on hyvää harjoitusta tähtäystä varten. Tää on niinku... Ei! Ei! Kultaset! Tähän on tosi nopea. Oi! Hei! Nyt! Oikeesti! Te liikutte ihan liian nopeeta. Tässä on vähän eri pistemäärät kuitenkin. No 4 000 me saadaan helposti. Hei nyt! Tänään menee tämmöstä vauhtia täällä. What mate? Nyt on vaikea. Ui ei, nyt vasutti. Kattokaa, miten näihin pitäisi osua. Noniin. Osuuttiin noin hyvin. Aika hyvin osuu noihin. En osu noihin kansalaisiin. Taas tuo kultainen meni vähän nopeasti. Saanko pronssia? En kyllä usko, että saada. Oi. Joo, ei tajuta saada. Ihan pronssia. Tavoite kuitenkin saatiin. Kuole. Mutta tämmöstä... En mä tiedä, on tästä ehkä ihan hyötyä. Mutta ei ehkä ihan näin nopeata toimintaa oikeesti tässä on. Hyvä. Mitä? Mitä to... Te tohon sitten osu... Ui! Noni. Ui! 360 noscope. Tää on semmonen noscopus. Noni. Kunnon jyystö. Yes! Se oli siinä. Se oli siinä. En halua koittaa harjoitusta puusta. Noin. Läppäs pois puhe juttu. Ja nyt meillä on 2 tehtävää, mitä valittaa. Eli meillä on tornin, oliko se torni, tuo miekka tehtävä ja sitten on tään lasi tää tehtävä. Mä en tiedä, olisiko tää jakso tässä. No, ehkä tässä pelissä on. Tässä pelissä sopii vähän tämmöset lyhkäisemmät jaksot. Muissa peleissä ei oikein. Unsreditissä niin sopii, Slaissa ehkä lyhkäisemmät oli parempia tälleen. Mutta joo, mennään ensi jaksossa no, ainakin nuo 2 tehtävää, katsotaan vielä. Mä nimittäin en uskaltaisi ehkä mennä vielä, koska en tiedä. Joskus voi olla lyhkäisiä tehtäviä, joskus voi olla tosi pitkiä ja tuskallisia, niin... ainakin 2 tehtävää yhteen jaksoa olisi hyvä. Ai. Mun venyttelyliike ei ollut oikein hyvä. Mä äsken venyttelin. Miten se on noin sattu? Mä vähän venyttelin äsken. Miten mulla on venyttelystä toista? Oikeesti sattu. Ai. Nyt se oli. Nääkin pitää tällä venyttää nyt. Pysähdy. Kova lähtee karkuun. Mutta joo. Tossa on muuten tommonen tehtävä, mikä... Hetkinen, voiko tätä vielä sitä tehdä? Ei, tätä ei voi tehdä. Tän voi jossain vaiheessa tehdä, siitä saa niitä skulleja. Joo. Päivän kysymyksenä, eihän me tässäkään videossa hirveesti puhuttu mistään mitään, mutta...
Oi oi, päivän kysymyksessä. Mitä sulle kuuluu? Siinä on ihan simppeli. Mulle kuuluu hyvää. Joo. Muistakaa, tykätä jos piditte, kommentoikaa jos oli asiaa. Tilatkaa niin näette tapahtumat ensimmäisenä. Ja muistakaa katsoa kuvauksesta tarvittavat linkit ja muut tiedot. Joku tästä sanoi, että suolu sanoi hitaammin lopussa, niin mä sanon hitaammin sitten nämä. Niin, saapahan selvää. Joo. Se on morjesta, moi ja seuraavaan jaksoon. Sitten mennään tonne baariin ja mennään ryyppäämään. Juodaan viinaa, viisää, miksi näin? Ei vaan. Mennään tonne baariin ja sitten mennään tekemään tuon miekkatehtävä. Mennään Maljalle. Joo. Se on morjesta, moi ja seuraavaan kertaan. Heippa!